Etsiikö hajuavanko ympäristön tutkimisessa, kun se haistelee nyt ylhäältä enemmän? Nyt ei haistele niin kuin kokonaisvaltaisesti. No nyt ainakin tuolla nurkassa näytti, tuolla hanan nurkassa, että se niin tutkii ympäristöä. Että se oli jotakin tommosia karvaa juttuja tuolla reunalla. Ne tuntuu, että se niin oli niistä vähän siellä niin kuin... Okei, okay, saako se vähän? Jään sitten tänne. Kettu! Mikä sinne oli? Minä en oikein tiedä, mikä nyt teille teki. Autaanko minä tässä vähän nyt tuonne päin? Oot, katsotaan hetki. Anna mennä pois, katsotaan mitä tapahtuu. Olipa hyvä, että teitä auttaa. Oota kunnon reaktio. Hyvä! Jee! Yeah,